Suomalaista identiteettiä kansakuntaa on aina rakennettu liikunnan ja urheilun avulla. Urheilumuseosäätiö hallinnoi urheilun ja liikunnan kulttuurikeskus Tahtoa, jossa on urheilumuseon lisäksi paljon toiminnallisia pisteitä. Täällä voi liikkua, leikkiä, hyppiä, järjestää tapahtumia. Tällä hetkellä meillä on kaksi vaihtuvaa näyttelyä. Toinen keskittyy Hippoksen 50-vuotisjuhliin, hevosvoimaa näyttely, ja sitten me haluamme ottaa kantaa tähän suomalaisten liikkumattomuuteen, eli meillä on tämmöinen liikettä ja liikkeen lisäämistä oleva näyttely. Lisäksi täällä on urheilun keskusarkisto ja yksi maailman laajimpia urheilukirjastoja. Tulevaisuudessa Tahto elää ajassa, se on osa urheiluhistoriaa ja se urheiluhistoria nivotaan tällaiseen toiminnalliseen tekemiseen, jossa sekä nuoret, lapset että aikuiset viihtyvät. Tervetuloa! Thank you.